Joo, aloitetaan siinä. Niin voisit sä kertoa mulle, minkälaisessa talossa sä asut? Ja sä kerroit jo kaupungin, mutta... Mä talossa. Joo. Okei. Kuinka monta kerrosta sun kerrostalossa on? Kuusi kerrosta. Joo. Missä kerroksessa sä asut? Helsingissä. Missä kerroksessa on? Ensimmäinen, toinen? Viisi kerroksessa. Okei, joo. Mä asun viidennessä kerroksessa. Joo. Joo, mä asun omakotitalossa, tai tää on paritalo, mutta me myymme tätä asuntoa ja toivon, että joku ostaa tämän pian. Mutta meillä on tässä kaksi asuntoa samassa talossa. Tämä on tosi vanha talo ja meillä on kolme kerrosta, mutta me asumme, mä olen nyt meillä yläkerrassa, sitten on keskikerros ja sitten alakerrassa on sauna ja sitten semmoinen pyykinpesukone on siellä. Joo. No mitä sä ajattelet, mikä on paras paikka asua? Minusta oma kotitalo on paras kuin rivitalo ja kerrostalo. Miksi sä ajattelet niin? Koska mä luulen, että jos asun oma kotitalossa, se on rauhallinen ja siisti ja sä et maksa paljon. Sä et maksa joka kuukautta. Joo. Mutta jos asu kerrostalossa vai rivitalo, sä maksa joka kuu. Ja se on joskus rauhallinen, koska asuvat paljon naapurista. Joo, koska samassa talossa asuu paljon naapureita. Esimerkiksi näin. Joo, koska samassa talossa asuu paljon naapureita. Joo, kyllä. Ja sä et aina voi valita niitä naapureita. Et mä ajattelen nyt, koska mä olen aika kiireinen ja meillä on piha tuolla ulkona ja nyt kun on lunta, voi olla, että talvella tulee lunta, niin siksi kerrostalo voi joskus olla helpompi, koska ei tarvitse tehdä lumitöitä niin paljon, mutta se on totta, että on tosi rauhallinen ja voit itse valita, jos esimerkiksi mä käyn joskus yöllä suihkussa, niin sitten kerrostalossa en ehkä voisi käydä, kun täytyy ajatella, että en herätä naapureita. Joo. No mitä sä ajattelet, kumpi on parempi, oma asunto vai vuokra-asunto? Se on vaikea kysymys. Aha. Joo. Mutta minusta oma asunto on parempi. Koska sä voit maksaa uksi. Ei maksaa joka kuu. Sä voit maksaa kerralla. Joo. Joo. Jos maksaa kaikki, ei tarvitse maksaa joka kuu. Joo. Mä ajattelen, että Suomessa tosi... Niin, koska Suomessa asunnot on tosi kalliita. Mä ajattelen, että en
tiedä oikeasti prosentteja, mutta mä ajattelen, että yli 90% ottaa lainaa pankista ja maksaa yksi kerta kuukaudessa, mutta kaikki eivät ajattele, että se on hyvä asia, mutta Suomessa, koska on tosi kallista ja normaalisti ihmiset eivät voi ostaa omaa asuntoa itse, niin tosi monet ottavat lainaa pankista ja sitten he ajattelevat sitä, että se on vähän sama kuin sinä maksat vuokraa, mutta sitten jos sinä otat lainaa pankista, niin sinä maksat pankille itsellesi ja sinä vähän niin kuin säästät sitä, mutta joo, tiedän, että kaikki eivät tykkää siitä ajatuksesta. Joo, ja myös jos ole oma asunto, sun lapsi voivat periä asuntoon. Joo, kyllä. Lapset voivat periä asunnon. Joo, ja se on, niin, en tiedä kuinka usein se on niin, että lapset haluavat asua samassa talossa kuin vanhemmat, mutta totta kai sen voi sitten myydä ja siitä voi saada sitten sen rahan, jos ei halua asua samassa kaupungissa. Joo. Esimerkiksi mun isällä ja äidillä, heillä on omakotitalo, mutta se on kaupungissa Valkeakoski. Se on tosi kaukana ja se esimerkiksi mun työpaikka on Lahdessa, niin se ei olisi realistista, että voisi esimerkiksi, jos he haluaisivat muuttaa kerrostaloon, niin en voisi muuttaa sinne. Tai mun lapset, toinen lapsi asuu Helsingissä, en tiedä haluaisiko hän muuttaa muuttaa tänne, koska hänen työpaikka on Helsingissä, niin. Se on vähän sellainen, mutta joo, teoriassa voi olla näin, että se lapsi voi periä. No, tässä on vähän sanoja kaupungissa ja maalla, on sitten keskustassa tai kaukana keskustasta tai voi olla pitkä matka keskustaan. Sitten voi olla luonto lähellä, puiston lähellä, metsän lähellä, järven lähellä. Mikä olisi sinulle ideaali? Kaupungissa vai maalla? Haluatko joku on lähellä sun kotia? Haluan kaupungissa. Kaupunki. Joo, hei, nyt mä luulen, näitkö sä mun screenin ollenkaan? Joo, okei, no niin, hyvä. Okei, joo. Eli sä haluat kaupungissa? Joo. Mitä sä haluat, että on sun kodin lähellä? Haluatko, että on järvi, puu, puisto, kauppa? Järvi. Eli sä tykkäät myös, että on luontoa lähellä. Käytkö sä kävelyllä esimerkiksi? Joo. Kauppa, ehkä järvi. Joo. Ja aika monet puhuvat, että haluaa, että kaikki palvelut ovat lähellä. Joo, okei. Mites liikenne? Haluatko sä, että bussit kulkevat hyvin? Liikenne. Bussi, jos on lähellä bussiasemalla. On esimerkiksi bussipysäkki tai sitten bussiasema. Onko sun kodin lähellä metro? Ei, se ei lähellä metro, mutta se on lähellä bussipysäkillä. Joo. Onko bussipysäkki vai bussipysäkillä? No, jos sä sanot, että lähellä, niin sit se on lähellä bussipysäkkiä. Pysäkkiä, okei. Se vähän riippuu lauseesta.
sitten se, sä voit sanoa myös bussipysäkin lähellä. Se on myös hyvä. Okay. Mutta jos tämä sana lähellä on ensin, niin sitten se on. Joo, mun asunnon on lähellä sairaala. Se on lähellä Kurpitorilla. Kurpitori. Okei, okay, joo. Joo, ja kauppa. Aleppa ja K-marketti. Se on lähellä posti. Joo, eli voi sanoa, että sulla on todella hyvät palvelut sun asunnon lähellä. Siellä on kaikki aika lähellä. Hyvä. No, sitten täällä on kuva. Tämä on asunnon pohjapiirros. Ja mulla on vähän liian iso asunto nyt, koska vain meitä ei ole enää kuin kaksi asuu tässä. Mun isot lapset ovat jo muuttaneet pois kotoa. Niin täällä on liian paljon huoneita. Mä en tarvitse näin isoa taloa enää. Silloin kun lapset asuivat tässä, niin silloin tämä oli hyvä, mutta nyt siksi mä haluan myydä asunnon. Mulla on täällä yläkerrassa on kaksi huonetta ja sitten keskikerroksessa on kaksi huonetta plus keittiö ja eteinen. Ja sitten on pohjakerroksessa on, no se on yksi sellainen saunan eteen. Siellä on niin kuin kaksi tai kolme huonetta. Täällä on virallisesti viisi huonetta, mutta unofficial, se on niin kuin, ei virallisesti, niin on kuusi tai seitsemän huonetta. Eli tämä on aika iso talo. Ja meillä on sauna ja piha on tuolla. Mutta tämä on tosi vanha talo. Tämä on 70 vuotta vanha. Okei. Entä sinulla? Millainen talo sinulla on? Mulla on kaksi huonetta ja keittiö, eteinen kulpihuone ja komero. Joo. Onko se niinku vaatehuone, vaatekomero? Joo, vaatekomero, joo. Joo, joo. Onko teidän talossa siellä sauna tai vintti myös? Me mulla ei ole sauna huoneessa. Joo, mutta onko taloyhtiöllä sauna? Ei. Aha, ei ollenkaan. Joo. Meidän talossa ei ole sauna. Ei voi varata saunavuoro. Joo. Okay. Joo. Onko parveke? Ei joo. Parveke. Entäs onko joku kellari, joku häkkikellari tai vintti? Joo, on. Meidän talo. Joo, on. On kellari. Onko se niinku varasto? Ei varasto. Aha. Mitä siellä kellarissa on? Joo, onko sama kuin attic englanniksi? Se olisi niin kuin store tai sellainen, en tiedä sanaa, attic. Onko paikka, mä voin laittaa vanhaa. Joo, me olemme. Joo, ullakko. Ullakko on sama kuin attic. Joo. Okei, joo. Ullakko. Okei, eli voit laittaa tavarat, joita sä et tarvitse. Vähän. Joo. Se voi olla ullakko. Tai ullakko. Sitten vintti on suomeksi. Okei. Joo. Eli on kellari, ullakko, vintti. Onko pyöräkellari? Joo. Yeah. Joo.
Joo, entäs onko joku autotalli tai autokatos? Meillä ei ole autotalli. Joo, onko siellä joku parkkipaikka siellä pihalla? Joo. Anteeksi. Onko se sellainen, jossa, jos on... Meillä ei ole pihalla. Se on, aha. Joo, jos ole auto, sä voit maksaa. Aha, joo. Joo, ulkona. On maksullisia parkkipaikkoja. Joo. Joo, Helsingissä voi ostaa sellaisia lippuja. Voi esimerkiksi kuukausimaksu ja sitten voi parkkeerata auton johonkin. Joo, eli talossa ei ole parkkipaikkaa. Hyvä, hienoa. No sitten vähän lisää kysymyksiä. Millainen sun asunto on? Onko se valoisa? Onko se pimeä, iso, pieni, tilava, ahdas? Onko se uusi vai vanha? Se on valossa ja ei tosi iso. Ja on tivalla. Ja vanha. Se on vanha asunnon. Joo. Sitten jos on vanha talo, niin on usein idyllinen ja kaunis. Ja voi olla, että seinät ovat paksut. Uudessa modernissa talossa on ohuet seinät ja sinä kuulet kaikki, mutta vanhassa talossa voi olla paksut seinät ja minä ajattelen, että se on hyvä asia. Joo, on. Joo. Paksut seinät, jos on vanha talo. Joo, mitäs vielä? Tuleeko jotakin? Onko se hyvä? Joo, se on hyvä asunto. Joo, se olisi ihan ideaali asunto. Minä haaveilen, että olisi pieni asunto ja vanha talo ja paksut seinät ja valoisa. Se on kiva. Tämä on vähän pimeä, koska tämä on vanha talo ja on niin. Pienet ikkunat. On vähän pimeä. Joo. Tykkään, että on oikein tosi isot ikkunat ja olisi paljon valoa. Joo. Oletko tehnyt remonttia? Onko sulla remontti? Renovering. Mitä se on remonttia? Esimerkiksi korjata seinät, uudet lattiat, maalata seiniä. Teetkö? Do you do renovering? En tiedä. Joo, en ole tehnyt remonttia. Ei tarvitse. Joo. Me teemme remonttia ennen muuttuu asun. Joo, eli me teimme. Teittekö itse? Joo. Mitä te teitte asunnossa? Mun miehen kanssa. Joo. Ennen kuin me muutimme tänne. Joo. Eli teitte itse. Joo. Hyvä. Ja sitten sä kerroit, että sulla on 2 huonetta, eli sulla on varmaan olohuone, keittiö, makuuhuone. Joo. Ja sitten sulla oli komero vielä. Joo. Meillä on iso makuuhuone. Joo. Iso olohuone, pieni ketjuhuone ja pieni kulppihuone ja pieni eteinen.
Joo. Ja minkälaiset värit ja komero? Joo. Minkälaiset värit teillä on? Onko vaaleat vai tummat värit? Modernit vai? Se on vaalean. Vaalean ja harmaa. Okei, okay, joo. Myös harmaata. Joo. Mun täytyisi tehdä, jos jatkaisin tässä asunnossa, niin täällä paljon täytyisi tehdä remonttia, mutta nyt koska haluan myydä talon, niin en tee remonttia. Tässä on sitten vielä vähän lisää huoneita, on lastenhuone ja tämä on kodinhoitohuone ja sitten on kylpyhuone ja sauna. No sä kerroit, että sulla ei ole saunaa, mutta onko sulla kylpyhuoneessa kylpyamme? Ei, meillä joo. Ei ole kylpyamme. Onko sulla sellainen suihkukoppi? Joo, on. Meillä on. Joo. On. Joo. Mulla myös ei ole kylpyammetta, mutta meillä on sauna tuolla alakerrassa ja siellä on myös sellainen vanha kodinhoitohuone, jossa on pesukone, mutta nyt, koska ei ole pieniä lapsia, niin ei ole lastenhuonetta. Joo. Joo. No, millaisista huonekaluista sä tykkäät? Onko sulla hyllyjä, kaappeja? Ja erilaisia pöytiä, sohvia, tuoleja, onko jotakin lamppuja. Miten sä tykkäät sisustaa sun kotia? Kaupista ja kirja vaateet kaupista ja puhdasta. Ja ruokapuodasta ja tuolista ja mitä se on, lampu ja juopuodasta. Mä tykkään myös, että on tavarat siististi jossakin paikassa, tykkään, että on kaappeja ja mulla on paljon kirjoja, mulla on kirjahylly ja iso ruokapöytä ja tuoleja, ne ovat myös vanhoja. Mulla on paljon lamppuja, koska tämä on vähän pimeä tämä asunto, niin mulla on paljon lamppuja, mutta onko mulla? No, mulla on ehkä tollainen, on mulla yöpöytä, mutta ei sellainen pieni, vaan se on sellainen sohvan osa täällä. Ja sitten työhuoneessa on moottoripöytä, niin sitten on hyvä tehdä töitä täällä. Tässä on sitten vähän erilaisia kodin tavaroita. Täällä on imuri, pesukone, mikro, patteri, tuossa on uuni, jääkaappi, pakastin ja sitten mikäs toi oikein on? Toi on roskis, siellä on erilaisia roskasysteemejä, roskabiojäteastia ja siellä on sitten tässä on sänky, lamppu, erilaisia kasveja, kukkia ja sitten tuolla on vesipiste, voi olla keittiössä, niin onko sulla jotakin sellaisia tavaroita, mitä sä tarvitset nyt tai sun täytyisi vaihtaa vai onko sulla kaikki hyvässä kunnossa? Joo, mulla on jakapi ja ei ole pakkaistin ja mulla on leisi ja uuni. Mulla on pesukone ja astian. Vaatteet pesukone ja astian pesukone ja mikroauto, uuni ja vedenkeitsin, patteri, roski, jo latsi, jo seinä, ovi ja ikkuna meillä on luvat. Joo, eli ei ole mitään sellaista, mitä esimerkiksi
Suomessa tähän aikaan kaikki sanoo, että kirjoita joulupukille, jos tarvitset jotain, niin oletko sä kirjoittanut joulupukille jotakin? Tarvitsetko? Joo, tarvii auto. Hyvä. Mulla on, no ei ole, en myös tarvitse mitään. Meillä on aika vanha astianpesukone. Astianpesukone on sellainen, se joskus pesee vähän huonosti ja sitten täytyy pestä 2 kertaa. Mutta pesukone mulla oli rikki ja korjaaja korjasi, hän vaihtoi siihen jotakin osia, niin nyt se on hyvä, ei tarvitse uutta. Mutta astianpesukone on vanha. Toivottavasti se vielä kestää vähän aikaa. Kiitos tosi paljon, kun tulit puhumaan minun kanssa tänään. Joo, kiitos. Joo, oikein mukavaa perjantai-iltaa ja hyvää työpäivää huomenna. Joo. Joo. Kiitos sinulle. Joo. Hei hei. Heippa. Heippa.